No niin, terve terve kaikille katsille ja nyt oltaisiin lumenauroja puuhissa, että se on tässä nyt ripsautellut viime yönä ja toissa yönäkin. Vähän sit tota lunta tänne maahan ja tuossa aamulla vähän koulujuttuja tein ja tästä aurailaan sitten pihaa. Tai Meetissä, mikä se onkaan, Google Meet. Tuolla kuuntelemassa opettajan lässytystä. Tuolta. Oltaisiin auraamassa ja jos ihan about tämä nyt valehtelisi. Ihan. Olisiko 5 minuuttia sitten, niin jouduttiin vähän vetämäänkin, kun rupesi vähän liian ahneesti tuosta lunta. Lunta ottamaan oli justiin kääntymässä, niin luiskahti vähän kaseen. Se tuota niin tuonne penkalle tai siitä penkan yli. Sanaanko näin, että takatalo vei yllätti, että joutuikin sitten ruveta vähän aurailemaan, vaikka niin odottanutkaan. Sillä kun noita kantoja kaivelin tuossa pojessa siinä videolla, niin mähän siinä videolla sanoinkin, että ei tänään talvena enää tarvitse aurata lumia. Tähän tähän lanaa pojessa. Mutta luonto oli vähän eri mieltä, mitä minä tässä ei ihan hyväksynyt minun tota niin, ajatuskantaani tästä asiasta. Tuo varovasti, että teillä on heinäladon ovi tai tuo viljaruun. Ei ole kaseissakaan ketti, joka ne otettiin siinä perusmaatila-arkea videossa pois. Pois, että tuota... Kai ei ollut tarvista pitää. Onko nyt tämän lumisatteen takia, kun ketti on laittaa? Mikä nyt niin jäätiköistä olekaan. Tää vielä varovasti tästä tämmönen pieni slide. Saa nähdä joutuuko vielä illalla antaa, mutta tästä tähän sitä ainakaan luultavasti kuvaa. Että ollaan nyt jotain saatu vähän se kuvaa, että tuo kamera on. Moni voi sitä pihaa aurata eri tyylillä, mutta jakaa sinä omaa tyyliä. En ole ikinä näin hullusti aurannut kyllä. Mä jos ihan rehellisiä olla. Tarkoituksena oli, että jos noista ulkopäällintä tai näiltä saisi vähän se lunta pois, ei niin tarkasti tarvi aurata, kun nää ultimasti sulaa ensi viikon aikana. Tänään on siis perjantai. Ja joo. Ja, niin ja näin ja näin. Sen takia pian takalasia, koska sillä kun vettiin raktoria, niin oli kauan raktori täällä. Kauan. Kävi siinä vähän aikaa ja ei ollut tuota niin oottelin sitä, että iskä saa kettingin tuotua, niin vähän lasit huurteeseen ja sitten kun kävin laittaa se kettingin ja nämä kiinni, niin lunta niin paljon mukana tänne koppiin, että se sitten tiivistyy tuonne lassiin. Se käytiin taas vähän ojan pohjiin pukkimassa.
Se ei oo mitään mukavaa hommaa. Luminen auronen lumikin kävi aamulla. Mä sanoin iskelle, että jos lumiaura käy, niin silloin minäkin auraan pihaa, että muuten minä jätän auraa, mutta minä sulaa tästä ihan lähiaikoina. On tänne mukavaa hommaa näin pitkästä aikaa, mutta silloin kun tää joutuu päivittäin melkein tehdä, niin silloin meinaa hermo palaa tähänkin hommaan. Pistäkää kommentteihin, onko sinne päin, missä te katsojat tätä videoa, niin onko sinne päin niin kuin Suomeen tullut ollenkaan lunta vai onko tuota niin vähän keväinen ilma vai mitä on nyt? Tuleeko Doncasterin voimaa, että saa lumeet kyytiin. Doncaster power. Sitten kun varmaan entisöintikin alkaa tässä, sitten kun lumet sulaa ja tulee taas vähän lämpimmin ilmoin, niin aletaan vähän sutimaan siihen maalia pintaan. Se kun ihmettelee, että missä olen ollut, kun on video tullut, niin olen ollut mehtässä roivailemassa ja siitäkin saatan tässä kuvailla video, kokko. Jaksaako? Ei se oikein ole raivausvideot mitään suosittuja sillä joulua. Mutta että. Mä voisin ihan semmoseen kuvata, ainakin sitten loppuksi. Kun haetaan saha ja viiää uudelle Savotalle. Tuolta viikonlopun aikana saa semmosen 2 hehtaarin ensi harvennuspalan loppuun. Postelionillekin aurata tietä. Kyllä minä en sen näy. Pikku välissä huutella, että auto tulee. Auto tulee. Se siitä mahtuu oikein hyvin. Jäi kun back in the business. Back into the business partners. Ihan suht koht siististä liittymästä tuli. Jos vettää tänne vähän ratia tuota niin. Tähän näin. Onneksi tässä on niin paljon paaleja, ettei oo kauheesti aurailemista. Vähän jos koukattaan tästä, niin mä... Näin. Tää tuo liittymä aura sattuvasti. No vähän sen lunta tuli. Hop.
naapurille terveisiä. Tänne sinun pellolle se pukitaan vähän sen lunta. Ei kannata oikein pitää takalasia auki. Auretaan nyt vaan periaatteessa puolikkaalla levyllä, että että on helppo sitten aurata, ettei ole 10 kertaa samaa kohtaa, kun pursua lunta. Pitäisi tehdä semmoset jännät palaset tuonne, että ei pääsisi oikein tuon lumiin pursuaamaan sitä lanasta yli. Käytiin ojanpohjiin kahtelee, että minkä näköisiä ne on, vaan ne on oikein ne harrastunut ojanpohjien tutkailu. Ja ainakaan raktorilla en ole harrastanut, vaan mä kelekalla harrastanut. Niistä ylitte hypännyt ja mä oon varmaan 2 kertaa ja jäänyt kiinnikin, kun ajattelin, että kyllä siitä pääsee vauhilla, mutta ja sitten tohtinut vauhtia laittaa. Siihen se jää sitten kompuuterin lunta. Muuten pitäis käydä kelekkailemassakin. Tuossa on muuten kohta tuo hiekkakasa, niin eipä saa oikeuteta tosta lähieltä, ettei vähän hiekkaa kovin paljon mukaan. Se on hyvä kelekkailla, kun tää on tämmöstä puuterilunta tai tämmöstä, vaikkei sitä nyt kovin kauheasti olekaan, mutta vois sitä käydä. Ja videokin vois vaikka kuvaa. Kahta siltanavetan jälkeen kävis vähän se ajelemassa. Minä olin jo kelekkoja laittamassa kesäunille, mutta kaipa ne joutuu ottaa pois. Elikkä mä vaan nostin palariksen alle lavat ja siinä on se pressu. Mulla se varmaan halliin viety arrikatti ja palaris, mutta eipä ehditty. Niin ne arrikatinkin alle me laitettiin lavat, tai se ajettiin lavojen päälle. Tuossa kun pikkuset tuli lunta maahan, eli niin, oliko se toisessa päivä? Eikö ei? No nyt koki karmean jutun ne, mitkä levittiin noille syysvehdille tai näille tai yhdennystä sinne ravinnetta, niin kyllä ne koki nyt karmea jutu, jos sattui lunta ripsasemaan.
sen verran haurattu autolla sitä pääsi. No vitti oikein tuosta läheltä ottaa, kun on tuo penkka tuossa lähtee niin paljon sitä maata. Muutenkin mennään hiekotusjäkät pihasta lähtee, jos oikein innokkaasti leikkii lumimiestä. Tuo kauha tuosta. Tuosta nui. Joutuu varmaan vähän avittaa näitä lumen lykkyjä. Tää. Nämä lumet tästä tähän ja sitten puskin ne tuonne noin levylle. Jos joku ihmettelee, että miksi mä nyt täyrän, vaikka taivaan teivät tulee lunta. En tiedä, näkyykö tää kamerassa, mutta siksi, ettei olisi tätä enempää aurattavaa, koska iso määrä lunta aivan syöpästä auraa, se on niin hiasta ja kaikki, ettei on parempi, mikä tekee aikanaan työt. Vaikka joutuisikin toisen kerran vielä aurata. Ja sen takia, että on notipää vammaa, kun tässä on sen verran paljon lunta, ettei se saat laskettua vamaan maahan, niin natiikkassa ei ole takavetoja ja näin. Tämän verran lunta, niin se ei olisi oikein ollut mukavaa auraamista. Se olisi semmoista leikkimistä. Mutta joo, minä auraan pihan. Tässä loppuu, että kahtellaanhan sitä seuraavissa videoissa meininkiä ja näin. Tilakkaan kanavaa, laittakaa kello päälle, että saatte ilmoitukset uusista videoista. Niin peukku ylös, jos piditte, eli tälleen, jotenkin se kamerassa. Peukku alas, jos ette pitäneet, ja kommentteihin kommentoitavaa, ja jakakaa se kaverille, ja kehottakaa se kaverinkin tilaamaan tämä kanava, niin näkee mahtavia videoita, niin. Mutta joo, se olisi moro.